Tampereen Ilveksessä pelasin junnuvuodet 11-19. Siitä kyllä välissä oli vähän vuokralla Rauman palloiroissa. Sitten palasin pelaamaan sinne naisten SM-sarjaa 2005-2007. Ja sitten vielä myöhemmin uudemman kierroksen tein 2011-2012. Ihan siellä ensimmäisenä vuosina, kun pääsin Ilveksen toimintaan enemmän tutustumaan, niin siirryin Nokian Pyrystä. Ja Nokian Pyryssä jalkapallo oli tosi kivaa ja hauskaa ja semmoinen perhejuttu, mitä tehtiin. Ja Ilveksessä mä sitten pääsin kokeilemaan, että millaista on tavoitteellisempi harjoittelu. Ja muistan ihan ensimmäiset treenit, kun menin mukaan kokeilemaan, että kuinka mun urheilullinen aivokapasiteettini vähän räjähti siitä, kuinka kivaa jalkapallo oli silloin, kun sitä tehtiin suunnitellusti ja tavoitteellisesti ja kilpailullisesti. Ja sen takia sitten päädyin jäämäänkin siihen ympäristöön ja en ole kyllä kaatunut koskaan sitä päätöstä. Mä käytännössä se näkyi silloin siinä, että meillä oli joukkueessa maalivahtivalmentaja Markku Hiekkamäki ja päävalmentaja Kalevi Lehtonen oli erittäin innokas viemään meidän ikäryhmää eteenpäin ja kehittää meitä pelaajina. Ja treeneissä oli selkeästi erilainen semmoinen tekemisen meininki, että pelaajat halusi olla toinen toistaan parempia ja kehittyä koko ajan ja tehdä asioita vielä vähän tiukemmin ja vähän kovemmin ja kilpailla kansallisella tasolla siitä sen jalkapallon kanssa, että miten hyviä me ollaan muihin verrattuna. Ja se oli sellainen ympäristö, mitä mä en tiennyt, että mä kaipasin mun elämään, mutta kun mä pääsin sen kokeen, niin se oli niin kuin mulle tehty. Etenkin sitten se mullistus, mitä mulle tapahtui, eli mä sain sitten Markku valmentamaan mua, niin se oli kyllä niin kuin ihan älyttömän tärkeetä, että siinä oli maalivahtivalmentaja, joka osasi nykii oikeista naruista, että saatiin Paula tekee kaikki mahdollinen sen eteen, että musta olisi tullut myös sitten parhaan joukkueen paras maalivahti. Siis junnuvuosilta ylipäänsä mulla on tosi lämpimiä muistoja. Me käytiin tosi monessa turnauksessa pitkin vuotta. Ja jotenkin siitä on semmoinen, sellaista lapsuuden pitää mun kohdalla ollakin. Et me leikittiin ja höpsöteltiin ja mentiin hippaa ja meillä oli kaikkia lauluja ja loruja. Ja se kaikki oli jotenkin sellaista tosi hauskaa. Ja sitten kun mentiin kentälle, niin vaikka se oli välillä tosi tiukkaa ja kovaa ja saattaa vähän itkettää, jos hävittiin jotain, mutta sitten se mun päällimmäinen muisto siitä on se, että se oli tosi hauskaa. Että Ilveksessä mä opin ekaa kertaa leikkiin jalkapalloa. Et mä tein sitä tosissaan, mutta se oli yhtä aikaa leikkiä. Ja sitä mä sanon edelleen joillekin junnuille tai oppilaille, kun heitä opetin, että miettikää, että jos te saisitte joskus leikkiä ammatiksenne, että kuin siistiä se olisi. Ja nyt mä saan ja se tuli sieltä se lähti se kipinä siitä, että tää voisi olla se mun juttu. Ilves on ollut mun uralla tosi merkittävä seura monella tapaa. Ihan totta kai se, että siellä junnuvuosilla annettiin mahdollisuus tulla urheilijaksi ja kehittyä ja rakastua jalkapalloon uudella tavalla. Mutta sitten ehdottomasti myös niin kuin aikuisiällä, että jotka tuntee enemmän mun tarinaa, niin mulla on siellä aika vaikeitakin vuosia takana. Ja Ilves oli ehdottomasti semmoinen kotiseura, mihin mä silloin aina pystyin tukeutumaan ja turvautumaan. Että ne joukkueet, ketä mä sitten aikuisuralla sain Ilveksessä edustaa, niin ne on edelleen mulle tosi rakkaita ne vuodet. Ja ne ihmiset on kyllä tosi isossa tilassa mun sydämessä, mutta jos sieltä niinku taustojen puolelta jotain saisin nostaa esiin, niin Leena Työläjärvi, aivan ihana ihminen, oikein edelleen siellä joukkueen ja naisten puolen semmoinen suuri sydän. Ja sitten ehdottomasti myös Harri Holli, joka sieltä lapsesta asti oli mukana ja tukena. Et ehkä lapsena enemmän coachaili siellä ja oli semmoisena niinku vähän idolinakin, että wow, et saa olla Hopan treeneissä, mutta sitten aikuisena myös oli ihan niinku semmoisena henkisenä tukena ja piti huolen siitä, että mulla oli aina kaikki hyvin, vaikka ei kaikki aina ollutkaan hyvin.